Termos! Onko keittoa? Ei, mutta porossa on kuulemma samoja ominaisuuksia. No mulle se yritti poroa. Tepo oli tässä pizzaa. Ei, siinä on 600 kilometriä matkaa, sä pääsi rohkea rokansyöjä ja uhka rohkea ulkomaan ruua. Nopea kuolema on paras, sä oot mun poroperinnöksi. Ei ole mitään poroja. Vähvin poroja. No laita mulle sitten kans sitä yritti poroa, perkele.